Ja, und was? Ja, on tuossa sopiva keli päällikeli. Tää pakkas lunta ripottellaan vielä niskaan. Ei tule mitään, saatana. Ei tule mitään hommista, saatana. Tähän pitäisi tehdä tuolointa hitsaushommia ja ohkolämmittimen haarutusjohto pitäisi saada tänne koppiin. Eihän täällä pysty mitään tekemään. Ei mitään saada. Mihinköhän sen saa sen pistokkeen sen lämmittää. Mä suunnittelin sitä mielessäni, että sen pistäisi tuonne toiselle loppuun. Sopisikohan se tuohon, jos tekisi siihen. Toiselle puolelle, jos käyt jäätyy kohdalla. On perkele kyllä pakkasta, saatana. Kyllä tuohon kanssa saatana sovi se sisätilalle. Enhän tuo perkelevi. No nyt meni tuos vaikeeksi. Nyt meni tuos vaikeeksi. Varmaan sen pistokkeen sop tuohon, mutta lämmitintä ei sop kiinteästi mihinkään. Ei se sovi tielläkään olemaan missä. Tuohon. En tiedä. Oi, oi. Pistokkeen suopi, mutta ei sitä konetta se on minnekään ahettua kyllä. Se on jätettävää tähän lattialle pyörimään ja nostettava sitten aina. Ei se perkele tuohon sovi. Saisiko sen tuohon sivukoppaan, kestäkö tää? Suko siihen koivet jo saatana tuosta. Ai vitu. Eihän ne piuhat koneen yltä, kun kovin etäs tuolta eistä ehkä. Ei tänne muuallekaan sitä kyllä suu. Ei sua kyllä. Tääpäs käydä se sisätila lämmitin hakemassa tuolta ahdusta. Tuollahan olisi borassa yksi lämmitin joutavana. Mistä nyt hanska kättää? Jääsikö sinne tuoska? Tuossa pitäisi tonkia auto esille tältä hankkeelta. Montako viikkoa sitten täältä kaivettiin ylös, niin ja on perkele tuossa. Paljonko siihen on tullut jo lisseen loppia? Saatana. Täällä ei varmaan lähde ovet. Saatana. On se aika pien kyllä tämä. Tiematotkin on jäätynä, perkele. Lattiaankin. Ei tule kesä. Nyt pitää lopettua. Kuvuomin, että mä saan tuo.
aika pientä mä slimmi. Tää ei hirvetä tiloja ottais kiinnostamaan saa. Ei miten sormet jäätty. Oi, miten on mukaan. Oi, miten on mukava. Ei saata. No. Tuohon minä sitä ajattelin. Pistokkeen saisi semmoista rauta tehdä tuohon. Sopisiko se olemaan tuohon lämmösäätö potikkaan? Pettäkö se tuo ikkunan näkyy sitten? Pitäisiköhän se ruuata tuohon, jos se sopii, ettei takana ole piuhoja. Tuohon se laitetaan pyrkälle. Silloin minun ei tarvi, kun... Tuohon pitäisi saa porattua reikiä. Onko siellä sähköpiuhoja, mitenkä paljon tulee väliin? Saisi se sisätilaa pistokkeisiin. Pitää purkoa tuo kuorma ja rauta tuosta eestä, poikki, että saa konepelin kunnolla auki, kun se ei nouse pystyyn, kun se ottaa tuosta kiinni. Sehän ei siitä kyllä nouse ihan. Vittuilematin kyllä. Ehkäpä. Ei pitää ehtiä vähän työkaluja koettua repiä. Ei tässä olisi oikein aikaa. Uunia pitäisi lämmittää kovasti koko ajan kello ympäri. Perkele. Missä se on se? Missä se nyt on tuossa? Työkalu. Se ai. Ihan häveyksissä. Missä on pahkon sarja? Missä on pahkon sarja? Missä on pahkon työkalusarja? Missä se on? Siellähän sinä olit piilossa. Onhan tässä sopivan kokoisia. Ei se rauta kyllä irtoa tuosta häviä. Ei kyllä irtoa. Mä tiedän sen, kun siellä on tuoretta maalia silloin. Rauta kiinnitettiin. Ei ihan pienellä hakkoamisella irtoa. Tääpä ruvetaan nyt hommiin, ei jää kuvailemaan. No niin. Nyt siihen olisi laitettuna. Lämmitin kiinni. Vielä toimii. Tuosta ja... Vähän oli ahastieltä laittu tuo haarutus tuohon perkele tuo. Toista soppi tuo sivupelti kiinni. Korkistakin piti palanen leikata tuosta poikki, että sopi tuo johto. Lämpiääkö se?
tähän tulee jotain tapahtuu. Täällä on laittu sivupelit kiinni. Mä en tiedä, tämmönen johto ylimääräinen. Eikö sitä tarvinnut olekaan? Se oli sen verran lyhyt tuo matka tuo. Oi, oi, jospa ne nyt ei olisi ikkunat ennen. Jes, kun lähtee. Joo. Pitäähän siivota työkalut ja lähteä uunin lämmitykseen. Palaatte.